tietysti, että Tuomas on varmaan myöskin vähän ujo esimerkiksi. Hienosti tulee tuollaisia langanvetoja. Se on aika hyvä jo. Se on aika hyvä jo. Tuntuu tosi hyvältä, joo. Ei vielä. Mennään kyllä ostaa huomenna sulle tyynyjä. No. Koiras yrittää kammeta. Ehkä just ei kannata sen kiven päälle. Tänne. Onko tää nyt ihan uusi ja ihmeellinen maailma? Tuu tänne päin. Tänne päin. Kaapo tänne. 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 Tänne päin. Tänne päin. Tänne. No. En anna sulle tumppua. En anna tumppua. Ja et vai. Joo, nyt sä oot toinenkin tumppu siellä hampaissa. Toinenkin tumppu siellä hampaissa. Annas pois. Joo. No. Annas tumppu pois. Anna tumppu pois. Tumppu pois. Kampaus pöytä sentti hopeeta englanti ja tästä tarjottu 160. 160 ensimmäinen, 160 toinen ja 160 ensimmäinen toinen ja kolmas kerta. Ja illan viimeinen huuto ja saati on kohtuullisen tyhjä jo. Touhu pöytä marmoria ja tästä tarjottu 160. 160 euroa ensimmäinen, 160 euroa toinen ja 160 euroa kolmas kerta. Aivan loistava jakso, jolla on mun kanssa 6,5 tuntia.
hallitsijoiden seuraavassa jaksossa. Mika on saatava iso omakotitalo tyhjäksi päivässä. Keräilijät on kitti huumaantuu muovista ja roboteista. Ja apuankka saapuu huutokauppakamarille. Numero 1, näytönumero joulukuun 1951.